No niin, tervetuloa takaisin episode 2 toisessa missionista, tai kuin nyt 5. Niin, melkein 2. Sama asia. 5, 2. No tässä äijii tuolla aidan takana. Tää on lisäpaukkuja. Ammun ne tonne aidan. Tää on enemmän. Tässä on helvetisti paukku. Oliko tässä mihinkään? Ai mistä? Tästä? Ei nyt vielä niistä. No kyllä tää jotain. Kyllä sen jotain tappaa. On siitä hyvä, kun tässä on niin paljon paukkuja yhdessä lippassa. Ei tarvitse koko ajan latella. Joo. Lähdeks eteenpäin? No mennään vaan. Paukut täytyy. Just et saa. Ei tää enää saada. Se meni hyvin. Springfieldiin saa nyt. Mitä? On mun auto päällä. Siis Noniin. Eikö menossa? joo, täällä on. Oh shit, jäbä. Kimppuuko? No, ne sai sen auki sit saman tien. No. Tässä muuten räjähtää niistä tosta. Tos. Yksi kuoli sen. No, räjähtää sit. Saman tien. Joo. No. Bling. Koittais nyt tossa. Tässä varmaan pitää taas liikkua. No vähän jätät paljon nyt. Liikutaan suoraan noitten syliin. Ei jumalauta noin on perses noin. Hämähänkit vai mitä me on nurkkea. Jep. No niitä pitää ampua saakeen ton sydämeen. Jep. No niin, joku se loppu. Nää lisää tulemaan. Huissa. No niin, nyt juosta. Sitten mulle kolisee saattelee silleen, että mun koko kenttä kolisee. Tänne tulee mennä. Okei. Moro. Ei täällä paukkuja. No. Päätät sit herätä saa. Alipalli. Alipalli. Anna se. Joku 1,000,000 paukkuu siellä. Tää pääsis takaisin tuolla. Pitäisi sit tappaa. Jumalauta. Mitä siinä joku puhutaan Kyllä radio? toi saakeli toi kolina kyllä on ärsyttävä. Mulle ei mitään ihme kolina kuulu. Mulla kuuluu eri. No nyt ei kuulu enää kolina. Well. Heräs henki. Tossa on sitten tuo ammus hässäkkä. Mä ehkä vähän ammun sen. No vähän kyllä ammuit. Tommonen. Räjähtävä juttu. Joo. Kuka täällä huutaa radioa? Pistin radion kiinni. Tyypit haluu heräillä. Joo. Mikäs täällä on? No, panoksia. Tämmönen löytyy vähän liikaa paukkuja. Tykkää yhtään. Joo, Panzerfaustilla leikitään. Noin, sehän kertoo kaiken. Kyllä. Joku iso miestä. Ehkä mä otan sen sit tosta mukaan. Tai sitten tuo semmonen niinku zombitankki sen. Joo, sehän tästä vielä puuttuisikin. Tässä päästään vielä ylöspäin. Mitäs täältä löytyy? Papereita. Pystyy katella. Tää bunkkeri. No tuossa
Ovesta pitää varmaan mennä ulos. Joo. Vähän snipannut tätä askin. Jos noin pysyis paikallaan, niin niihin osuis. Niinpä. No. Jos toi syke olisi kokenut miljoonaa. Pystyy vielä Niinpä. lungiin. Tää on niinku huonokuntoisin sniperi ikinä. Vähän matkaa juoksee joku yksi pyssy kädessä. No nyt hengittää. Hengittää niin saatavasti. Kultaa. Kultaallista. Nyt auki ovi. No mitä menit sä ovelle jo? Joo. Et sit viittinyt sanoa. Ei jumalauta, tää tulee ihan saatanasti. Mitä järkeä? Heräs ihan perkeleesti. Oh shit, snipa jossain. Joo, tuolla se... Ammuin sitä. Se on vähän jengi tuolla. On jo vähän liikaa. Granaatti sun suuntaan. Joo, hyvä. Mitä hätää? Perkele. Potkaise sitä. Oh shit. Miksi menee tänne bunkkeriin? Onks tää mitä? Kuolema varma. Oh, paukku. Thompsoni kaikkea. Ei oo Thompsoni, mulla on pistoli. Mulla on Panzerfaust. Ai niin. Mulla pitää mennä. Ei mitään haju muuta. Pitäisikö... Tässä on virrat liian tuonne päästä. Olis se joku objektiivista? Ei, tuolla on tähti. Missä on? Ai niin. Toisessa suunnassa. No niin, ja sitten luukkeen. Ai. Mennäänkin sisällä. Joo, mennään tosi äkkiä. Ei mekki. Jumma sinne pääs. Siistiä. Korvat vähän soi. Etten sanois. Kunnat pois, kiitos. I'm loving it. Persa. Tää on ripulimiehi. Okei. Nyt. Hatut pois päästä, minä ei herää. Tänne päin. Joo, tänne päin. Täällä on nuoli se. Nyt tuli uusi nuoli. Ei, menit se vielä jossain talon sisällä? Joo. Mä menin väärästä ovesta tulos. Samasta mistä tultiin. Tuli nurkke miljoona taas. Täällä. Joo, tänne mennä vissiin. Juu, tää on C-kausi. Tää on ei oo C-kausi. No, ei sitä tarttenutkaan sitä faustia. Vähän sai paukkuja. Kaikki paukku täynnä. Tästä on pyssyä. Käännetin pystyt hoitaa. No paska. Joo, ei muuta kuin eteenpäin.
Joo, trippimiina, dynamiittia, miinoja löytyy, granuu löytyy, kaikkea löytyy. Joo, no Mikä lurkkia löytyy. nähtävästi. Snipal saa enemmän päästä näkään. Joo. Kontrolliva pohja, niin se käyttää sitä normitähtäystä. No. Ilman zoomia. Zoomi. Zuba zuba zoom. Hei, täällä on taas sniper-mesta. Oh yeah. Jaa. Ei saanut lamppua heillä. Mennään pihalle, toi ovi aukeaa, toi kirkko-ovi. Ja sit sieltä tulee joku iso jäbä. Totta kai. Ihan selkeä. Sinne siis. Voltaa. Objective complete. No niin, bring it on. Ihan sale. Mä en nyt tykkää yhtään tästä. Liian hiljasta. Jep. Noniin. Täällä on joku... Mitä helvetti? No, minnekä Niin sitten. Voita. Me rikottiin tää. Ei nyt. No. No niin, siellä. Survive the siege. Aha, no niin. No se tulisi niinku yhdestä suuntaan. Jos pitää jotenkin järjestä. Ei niin. Ja lurkkejakin vielä. Hei, pääsikö sinne taloon takaisin? Tultiin. Ei pääse. Mennään sinne. Oh, fuck. No, tässä on hyvä. Mä oon alas heittänyt granuja. Jos siitä tuntuu. Joo, tää on helvetin vesi. Joo, kai tää tässä menee. Like shooting a fish in a barrel. Ainakin vielä. Niin. No onneksi mä tuossa papereet tekemään. Nyt on vihaisen kuulonen. Kohta vittu selässä tyypit. Nyt on vihainen. Noi just ja molemmat samaan sakin. No onneksi ihan hirveen kaukaa. Joo, sentäs. Joo. Elikkä tullaan tonne takaisin. Tonne noin ja... jotain. Rupes kokeilen tota Grandia vähän. Nice. Aika... No, se on ihan iso lipas. Mä käyn triggeräämästä. Eiku... No, se Triggeröityykö triggeröity tossa noin? Joo. Me voidaan pistää kaiken yksi paskamille sitten. Mennäänkö me tuolle talon sisään? Joo. Pistä trippiin minun. Joo, mä pistin tuohon jo ove eteen. Rappusten yläpäähän. Makanin menee itä. Hyvä, hyvä. Mä menen tänne ylös. Okei. Joo, mä pitää itelle opea. Tai yritän. Otta sinne hirveästi räjähtää. Joku räjähti jo. Joo, no ne mun ripitsä.
Oh shit! Tuu ylös! Stay there! Kuulosti hyvältä. Tuu ylös! Ai vittu! Juoksijoita. On lataus kesken. Räjähdysmiina. Tulee räjähdymies. Mun vieressä. 2. Oh. Ai saatana. Nyt on ihan hitosti kaikkea. Joo, mä etsin herät. Mä hipastan. Kuolkaa nyt, saatana. Nyt kuol! Tämä näyttää aika huonolta. Noin, nyt on taas. Tääkin business. Mulla ei oo granaatteja näistä. No. Tulee taas noita nurkkeja. No totta kai. Kuulostaa juoksijoita jostain. Sitten kun osuis vielä noin. No älä vaan. Oh yeah. Mulla on vielä 2 äpysgranaattia. Mulla ei oo granuja. Mä tulee ihan näppärästi, että... No. Miksi sä heität granaattia? Blöts. Helvetin mies. Mä tekis mieli käydä. Näyttää aika tyhjältä toi piha. Joo, ei täällä mitään. On yksi otus. Nyt on, näkyy valtaa. Noniin. Onko se vain? Double tap päähän. Juttu. No. Jumalata. Snipa katol. Mitä hittoa, me päästään. Snipa katol. Snipoja katol. Jumalauta. Kunhan se bugitti toi yksi tossa. Sain yhden ainakin. Joo, toi niin. Joo, ei vielä on vielä. No mitä on enemmänkin? Outs. Au, nyt sattuu. Menen takaisin sisään piiloon, itke nurkka. Yksi kaas putos. Tuolla on yksi jossain. Tämä on tarkka. Mihin helvetti mä ammun? Mä katson, että se hyppii. Niinpä. Ei hypii enää. Nice. Ei perse, nyt tulee lisää. Maasta siis, maasta. Joo, mä juoksen sisään. Pääseekö se? Eikö se sinne, missä sä olit? No joo. Mä juoksen. Lipas. Oi, ei perse! Bleeding out.
Ei jumalauta. Heräs. Joo, mä olin vähän. Näitä granaatit on. En tiedä mihin se näin, se onkin vesi. Mulla olisi yksi dynamiittia. Joo, mulla olisi taas dyny, mutta kun sitä ei pysty heittämään. Pitäis saada vietyä sitä. Pommia. Bleeding out. Joo, mä pääsin just parhaksi. Ai helvetistä tää piha. Pommimesta. Sain tapettu. Joo, mä otan tää vähän osumaan. Ui saakeli. Näyttää vähän sieltä viimeiset tuossa. Ui perkele. Arvo mitä? Arvo mikä tuli tuolta helvetin kirkosta. Eikö sieltä tule ihan iso tyyppi vai? Jep. Missä päin se on? Ammu sisään. Ammu sisälle, sieltä tulee tyyppejä. No. Vedin sitä Panzerfaustilla kerran. Nice. Nyt mulla ei oo enää sieltä Okei, nyt on eikö muutama vetu. Pikkujätkät varmaan on tapettu kaikki. Joo. Missä se iso? Tossa. Ihan vieressä. Mehän voidaan tehdä hyppässä tulos tosta noin. Ei, tuohon voisi pistää... Tulee just sisälle. Täällä on sit 2 miinaa tässä. Tässä huoneessa. Pitäisikö me hyppää alas kohta? Räjähtää. Räjähtää, niin hypätään alas. Jos se menee, niin miinoi. Ei mennyt! Se kierti just sit toiseen puolelle sitä pöydää. Pisti etuovelle. 2 miinaa. Mikä sä... Tommosen... Dynamiitsin kanssa. Joo, se tulee. Pistän tähän dyni. Joo, siinä on munkin tossa vielä. Oi saatana! Okei. Ketjureaktio. Get wrecked. Oli vähän lähekkäin ne dynyt. Joo. Ei vitsi, mistä se alkaa? On seivaus tietenkin. Totta kai. Joo. Ehkä me eissataan toi niin nopea nyt, voidaan vetää tähän episodiin. Ei ehkä. Tunnin päästä. Tuli noin Panzerfaustia vaan 1. Mietin melkein, että vaihtaisiko se pois. Ollaan pärjätty ennenkin ilmaisesti. Jep, ota vaan se pyssy, niin enemmän paukkuu niin pikkupaski asia. Osu. Oh shit. Koli. Pitäisikö noita edes pistää näitä trippimiinoja tähän pihaan? No trippimiinot melkein voi pistää. Säästää nyt isompi nyt toisen. Lähetetään kauemmas. Noin. Okei,
Käy heittää muuten pari tynyt tänne jonnekin vähän pitemmän. Joo. Ja kyllä herää justiinsa. Mä oon kohta siellä. Niin. Bam! No melkein tuli paamme. Bring to first. Ei, no juurikin tuolla se. Oh shit. Joku osuis vielä. Niinpä. Koitan katsoa, jos mä osun niihin juoksioihin. Juoksijat. No. En osu. Toiseen osui. Yksi tulee vielä. Sain taputtu. Oh yeah. 16 for 1. Oho. Kyllä tiukka. Tätä sinne mun dynyt tuon. No, itse ei osu. Nää nurkit on ihan perseestä. Oh. Sano jos tarttuu apua sinne. Oh. Mä yritän snippailla noita. Anna sun paukut äkkiä. Kiitos. Paukku. Paukku. Osu. Nice. Hankala viimeisen. No. Ehkä voi tutkia ruumit ihan rauhassa. Oho, ammuin sit hatun vaan päästä. Koska se snipat tulee. No varmaan nyt. Ja nyt tuu lisää. Joo. Kerkesit tästä ottaa C-tossi vielä jostain. Ehkä vähän paukkua. Eikö nyt tuli snipa? No juokse C-passissa nyt oikein. Jos nyt pääsee. Ei tää päästä. Ei pääse. Joo, tuolla on snipat. No vittu osu vaikka mä oon bunkkeroitu. Joo, onko siitti? Mä oon ihan mälleis. No meitsikin on paskana. Yksi on matalana. Joo. Toinen. Vielä yksi ainakin. Ai saatan kampi. 2 niitä ainakin vielä. Joo, niin on. Ampuu aika vihaisesti. Yhden sain. Vittu. Missä yksi? Ai tuo. Tuo asempi. Oi se Kuoli. hyvä. Ja nyt tulee taas lisää porukkaa. Joo. Nurkke. Pommimies jossain. Ei näy vielä. Nyt heidi granaatilaista. Eikö niin on nurkit kun kuulee? Onko sen... Ei et siellä.
No niin. Nyt tulee juokse. Osuin granaattiin. Toinen tulee vielä. Hei, granaatin tähän. Oh shit. Mä heitit sä tonne ulos granaatin äsken juoksijat päin. En heitti. Joo, mä taisin osua sitä granaattiin, kun ammuin sitä. Tulee lisää. Joo. En osu. Tulee just nyt rappusi. Joo, sain. Nipaan vielä 16 kutia. Okei. Okay. Nyt tuli se iso tyyppi. Joo. Onko se pikkupaska siinä paljon? Pikkupaska ei aina. Joo. Mispä se iso? Ei perkele, hyppäsi ulos! Ei perse! Takaisin. Tuu takaisin. Mä sanon tossa. En pääse. Mä hän mälleen. Niin sammuskäässä tulee ihan sitten. Nice. Nyt mennään helvettiin. Oh yeah. Äkkiä katsottelu oli. On sitä rynkylää. Veikö konepislalla takaraivo? Joo, jätetään tää tähän ja katsotaan ensi kerran lisää. Well, Kunnes ovet auki. to hell. Joo, ei mitään. Jatketaan tästä ensi kerralla. Tolle. Moro moro. Moro moro.